Oli se hyvä, että se lakko loppui, niin päästiin sisälle. Saatiin 6 tunnin työpäivä. Ja tuplapalkalla. Mihinkä nekin rahat käyttää? Sehän se on saatanan se ainainen ongelma. Painat töitä koko ajan, niin missä välissä sä sitä rahaa käytät? Kattos kuka tuli. Se on satelliittihelvetin pääperkele. Se ei leno. Koulia. Se tulee nyt! Mitähän asiaa sillä? Se on vain helvetin tärkeetä asiaa taas. Hiljaa! Herra maaherra, teidänhän piti täällä vihkiä silta käyttöön, mutta silta ei ole vielä lainkaan edes valmis. Kuinka tämä mahtaa vaikuttaa teidän eduskuntavaalikampanjaanne? Minä en nyt kommentoi tätä tilannetta millään tavalla. Mutta siltahankkeeseen on saatu tärvättyä jo peräti 9 miljardia markkaa veronmaksajien rahoja. Tämä ei voi olla vaikuttamatta teidän virkakautenne loppukuukausiin. Niin, kuten sanoin, niin minä en nyt anna minkäänlaista kommenttia. Kiitos. Kuinka paha imagotappio tämä teille on? Olen tosi pahoillani, kiitos. Mistä tässä kohutussa siltahankkeessa oikein on kysymys? Saatana, tiedä mistään. No ne toiset miehet, jotka päättää. Se tästä puuttuisikin vielä, jos meidän annettaisiin päättääkin. Jos mä saisin päättää, niin mä lähtisin kotiin. Me vaan tehdään tai emme tehdä, kun me ollaan lakossa. Lakkoko tämä nyt on kaiken hidastelun aiheuttanut? Kuule Liikka, kuule, kun yhdessä mennään ja yhteen tullaan, niin kaikki valmistuu aikanaan, että niin kyllä tääkin silta näitä on purettu ja tehty, niin käytetään tätä vanhaa siltaa siihen asti, kunnes tää valmistuu. Joo, kauhia televisioissa. Hiljaa nyt! Mutta kuinka ihmeessä tälle työmaalle on saatu tärvättyä jo 9 miljardia markkaa rahaa? Kuule, tuossa on toinen silta kilometrin päässä, niin käytetään sitä ja sitten tota siltaa. Ja sähän oot tämmöllä lainbussilla liikkeelle, vieksähän on jätkä kotiin. Mutta miten ihmeessä te luulette, että nyt 2 uuden asuntoalueen väestöryhmää pääsevät kulkemaan tästä ilman siltaa? Lopeta sä toi höyrääminen yli, ota sä siivoa tästä vähän. Sä etitte saatana käydä parturissa kumpainenkin, ootte